Borat. Sama. Borat. Se on varmaan siellä varmaan Astana jätki kans tuot KHL:stä. Ei oo muuta hirveästi tietoa. Onko Satu siellä coachia? Niin, joo. No, ne ainakin on scoutannut sit varmaan Suomen peliä. Että paremmin kuin me ollaan niitä peliä. Voitto. Se leffa tulee mieleen. Selin Helminen siellä valmentamassa ja paljon varmasti just niitä Astanan pelaajia. Ei sillä lailla ole mitään kosketuspohjaa. Borat. Mielenkiintoinen. Kävikö Boratti siellä? Se on hyvä lopettaa.